Tuossa mietin, että mitä voi tehdä itsestä niin korvaamattomia, että ei kukaan nainen voi kieltää tuossa susta. Ei tuommoista kikkaa varmasti olekaan olemassa. Jokaisen ihmisen on oma tarpeensa ja havunsa, mitä ne toivoo toisesta ihmisestä. Et ei ole mitään semmoista vipua, että naps. Ja sä oot niinku dating good. Jokaisella on vahvasti nämä omat että niinku mistä tykkää ja se, että yksi ihminen voisi osua joku jokaiselle tavallaan kohta, että ootko sä miettinyt, mitä sä haluat sieltä niin kuin parisuhteelta? Painota niitä ominaisuuksia, että löydät semmoisen ihmisen, joka on sulle hyvä. Et sanotaan vaikka, jos sulle koti-illat on kauhean tärkeitä, niin sitten se, että lähtee etsimään ihmistä, jolle bileettäminen on niin kuin ihan supertärkeitä, ei ehkä ole kannattavaa. Mutta sitten taas, jos bileettäminen on ihan hirveän iso juttu, että se on niinku the tapa viettää aikaa, ja sitten se, että niinku etsii jonkun, joka lähtee bileettää matkustaa muut sun kanssa, niin se on tosi hyvä. Niinku musta tuntuu sillä, että no okei, siis kun me soitellaan hirveästi tästä, että, niinku, että miten mä saisin tyttöystävän tavallaan, että äkki miettii, että mitä niinku pitää tehdä, että saa sen näin, mutta mitä sitten sen jälkeen? Että sitä ei pysähdytä miettimään, se myös voi vastata sitten siihen, että miten niinku löytää semmonen kumppani itselle, joka on hyvä, kenen kanssa tulee toimeen. Se, että on jotain yhteistä ja jotain, mistä niin kuin lähtee jutustelemaan, niin se on varmaan iso apu. Mä vielä palaan ehkä tuohon, että kuinka tehdä itsestä vastustamaton. Se hyvät keskustelutaidot ja se vastustamattomaksi tee, mutta se kyllä niin kuin auttaa. Että hyvät keskustelutaidot ja kyky kuunnella toista, mitä se toinen kertoo. Ja olla kiinnostunut siitä, mitä se toinen ihminen kertoo. Että monet haluaa puhua itsestään. Kertoo omista jutuista ja kertoo itselleen tärkeistä asioista. Ja se, että jos kiinnostuu niistä asioista, tai se toinen kertoo, niin se haluaa ehkä jutella sunkaan pidempään.